Mikko Jännis tässä, hei! Tässä videossa esitellään Koulutuskeskus Salpauksessa käytössä oleva tietovarastoraportti, jolla pystytään ryhmän opiskelijoiden suoritustietoja raportoimaan koostetusti. Valitaan ohjelmistot valikosta DV ja sen jälkeen Salpaus nuorten koulutus, koska tämä on nuorten koulutuksen raportti, ja sitten supertietovarasto, jossa on näitä opiskelijatason tietoja käsitteleviä raportteja. Valitaan ryhmän opiskelijoiden suoritusten koontilomake. Ohjelma kysyy, että avataanko tiedosto. Avataan. Raportti on toteutettu Excelillä ja se käyttää tietovarasto tietolähteitä ja kotva sen kestää, että nämä tietolähteet päivittyy tähän raportille aluksi. Näin ollaan valmiita käyttämään raporttia. Vaihdan tuohon raporttiin, josta piilossa on nämä opiskelijatiedot. Henkilötietojahan ei kannata kenelle tahansa näyttää, ja varsinkin kun tässä on salassa pidettävää tietoa, esimerkiksi erityisopiskelijastatus. Kyseessä on siis tietovarastoraportti, ja kuten muutkin raportit, niin tilannepäivänä on eilinen päivä, aina yön yli. Tämä päivittyy meidän lähtöjärjestelmästä, joka on Winha Pro. Käyttö aloitetaan sitten, että valitaan täältä valikosta haluttu ryhmä, joko tästä rullaamalla tätä valikkoa tai kirjoittamalla siihen tuohon hakukenttään ryhmän nimi. OK, ja näin tähän muodostuu opiskelijalista tässä ryhmässä kirjoilla olevista opiskelijoista. Opiskelijan nimi ja opiskelijan numeron jälkeen seuraavassa sarakkeessa on saapumispäivä, josta näkee milloin opinnot on Salpauksessa alkaneet, läsnäolostatus, pohjakoulutus. Näille koodituksille on täällä alhaalla omalla välilehdellä kuvaukset, josta näkee mitä mikäkin koodi tarkoittaa. Samoin on pientä selitystä näistä mittareista ja sarakkeista. Siis alareunassa on tämä valikko, josta vaihdetaan näkymää toiseksi. Seuraavaksi erityisopiskelija kaksoistutkinto, kolmoistutkinto osaamispisteinä, suoritusten määrä ja sitten nämä 4 seuraavaa saraketta jaottelee suoritukset ammatillisiin, yhteisiin, vapaasti valittaviin ja tutkintoa yksilöllisesti kasvattaviin tutkinnon osiin. Seuraavassa sarakkeessa paljonko on näyttöjä kertynyt osaamispisteinä, paljonko työssä oppimista osaamispisteinä, paljonko on hylättyjä suorituksia osaamispisteinä ja lukumääränä, eli tässä opiskelijalla on osaamispisteitä hylättynä 45 ja yhdestä opinnosta, eli todennäköisesti isokosta tutkinnon osasta on kyse, mikä on siellä hylättynä. Ja viimeisenä sarakkeella kaikki poissaolot ryhmän opiskelijoilla. Tällä näkymällä siis näkee monta asiaa yhtä aikaa, ryhmä kerrallaan. Katsotaan muita näkymiä. Seuraavana täällä on ryhmän poissaolot välilehti, jossa sitten tämä ryhmän poissaolot näkyy kuukausitasolla, ja oletuksena on tämä kuluva lukuvuosi, vaikka nämä opiskelijat oli siis jo 3.4. lukuvuotta meillä. Niin tästä näkee kuukausitasolla paljonko poissaoloja kertyy ja mikä on mahdollisesti sitten se trendi. Seuraavana 2 ihan uutta välilehteä. YTO-seuranta tarkoittaa sitä, että tällä seurataan yhteisten tutkinnon osien suorituksia. Opiskelijalista. Seuraavana sitten tämä sillisalaatti sisältää ensimmäisenä osiona tämä viestintä- ja vuorovaikutusosaamisen tutkinnon osan, matemaattis-luonnontieteellisen osaamisen tutkinnon osan, yhteiskunnassa ja työelämässä tarvittavan osaamisen tutkinnon osan ja viimeisenä sosiaalinen ja kulttuurinen osaaminen tutkinnon osan. Sarakkeilla tutkinnon osa kerrallaan näkee ensinnäkin tutkinnon osasta saadun arvosanan, jos siellä semmoinen jo löytyy. Tässä ryhmässä ei ole vielä yhteisiä tutkinnon osia arvioitu. Ja sitten näitä osa-alueita seuraavana käydään läpi. Tässä esimerkiksi opiskelija 6 tässä ryhmässä niin on
suorittanut jo tuon pakollisen äidinkielen kokonaan ja siitä on saanut arvosanan 2. Äidinkieli on salpauksessa jaettu vielä opintojakson osiin, eli siellä pystytään vielä tai äidinkieli jaottelemaan viiteen alatasoon. Ruotsi pakollinen löytyy siitä myös viestintävuorovaikutusosaamisesta. Englanti pakollinen myös. Ruotsia tässä näköjään on melkein kaikki jo ryhmässä suorittaneet, paitsi tuolta puuttuu yhdeltä opiskelijalta suoritus. Samoin englanti pakollinen on, tai siis näkyy tässä. Viimeisenä aina tutkinnon osan sarakkeessa on tämä suoritettu laajuus osaamispisteinä, eli nämä numerot, mitä tässä näkyy, niin nämä on arvosanoja ja sitten harmaalla pohjalla on osaamispisteinä. Vapaasti valittavia tai näitä valinnaisia osa-alueen sisältöjä ei ole tuotu tähän, koska ne vaihtelee opiskelijakohtaisesti niin paljon, että on mahdoton niille sarakkeita tähän luoda, mutta siis pakolliset jaotellaan ja sitten nähdään tästä suoritettu laajuussarakkeesta, jos koko tutkinnon osan laajuus, tässä tapauksessa 11 osaamispistettä on jo plakkarissa. Samoin huomataan, että täällä on näitä oransseja ruutuja. Oranssi tarkoittaa sitä, että arviointi olisi jo annettavissa, eli nythän sieltä tällä opiskelijalla löytyy jo 11 osaamispistettä tähän viestintä- ja vuorovaikutusosaamiseen, niin sieltä pystyisi jo tutkinnon osan arvioimaan. En käy näitä loppuja tutkinnon osia sen tarkemmin lävitse, koska on suurin piirtein sama logiikka. Ensin on tosiaan tutkinnon osan arvosana, sitten nämä osa-alueiden arvosanat, suoritukset ja viimeisenä sitten suoritettu laajuus osaamispisteinä. Sosiaalinen kulttuurinen osaaminen tietysti poikkeaa muista näistä yhteisistä tutkinnon osista sillä, että siellä ei pakollisia opintoja ole lainkaan, vaan kaikki on näitä valinnaisia ja sitten täältä löytyy tämä, että paljonko niitä on suoritettu ja 7 osaamispistettä niitä pitäisi kertyä, joten 7 kun on tällä ensimmäisellä ryhmän opiskelijalla täynnä, niin sieltä onkin jo sitten annettu tutkinnon osan kokonaisarvosana. Viimeisenä sarakkeena tällä raportilla on yhteisten tutkinnon osien kokonaissuoritettu laajuus ja se pitäisi summautua sitten lopuksi 35. Ei tästä sen enempää. Täällä on myös lyhyet ohjeet näihin, että mitä nämä kooditukset tarkoittaa täällä ylävasemmalla. Seuraavalla välilehdellä historiaa jo nyt, kun tutke 2 on toimeenpantu, mutta me nähdään sitten vielä, että mitä tällä jatkavalla ryhmällä oli näitä attosuorituksia. Ammattitaitoa täydentäviä tutkinnon osia. Vastaava värikooditus on tässäkin ja pikkusen eri logiikka, eli tässähän on äidinkieli, nämä oppiaineet, äidinkieli, ruotsi, englanti, matikka ja niin edelleen, ja sitten niiden alla olevat opintojaksot. Täältä pääsee siis näkemään, että mitä attoja tällä ryhmällä oli suoritettu, ja voidaan periaatteessa verrata sitten tähän yhteisten tutkinnon osiin, koska korvaavina suorituksena hyväksilukuna osaamisen tunnustamisena nämä suoritukset näille opiskelijoille on tulleet. Tässä oli nämä ryhmänäkymät. Seuraavaksi sitten esittelen opiskelijatason näkymän, jolle päästään sillä, että jos halutaan esimerkiksi nähdä tästä tämän opiskelijan opintosuoritukset opintojaksotasolla, niin klikataan tuon opiskelijan nimeä ja odotetaan 10-20 sekuntia, että tuo raportti muodostuu, niin nähdään sitten, miltä näyttää opiskelijatason näkymä. Melkein reaaliaikainen, eli pari reaaliaikaisuutta
Rajoittava tekijähän tässä on toinen on se, että näytetään eilisen tilannetta ja toinen on se, että tietenkin riippuu kirjauksien ajantasaisuudesta, että miten reaaliaikainen tämä näkymä on. Täällä on opiskelijan nimi, saapumisryhmä, pari valintaruksia ja sitten tämmöinen valintalaatikko, josta pystyy valkitsemaan, että käsitelläänkö uusia osaamispisteopintoja vai vanhoja opintoviikkoina olevia opintoja. Katsotaan ensin näitä uusia tutki 2 toimeenpanon mukaisia opintosuorituksia. Tähän listautuu opiskelijan Hopsissa olevat opinnot siinä järjestyksessä, kun ne siellä lähtöjärjestelmäpinnassakin on. Ensin ammatilliset, sitten yhteiset tutkinnon osat ja viimeisenä vapaasti valittavat tutkinnon osat, joissa ei tällä hetkellä vielä ole mitään sisältöä. Täältä näkyy siis myös se tieto, että mitä valinnaisia osaamistavoitteita tai osa-alueita täällä on suorituksissa. Nähdään esimerkiksi tässä matemaattis-luonnontieteelliseen osaamiseen tämä opiskelija on tällä hetkellä toteutuksella tuohon kuvan käsittely ja media opintojakson osaan. Eli opintolista, sitten nähdään mikä on se opinnon status, onko se hyväksytty, onko se pelkästään vaan siellä Hopsissa, onko toteutus menossa, toteutus tulossa vai kenties jopa hylätty. Sitten arvosana, arviointipäivä ja kuka on arvioinnin antanut. Seuraavana näyttösarake, eli tähän tulee sitten ammatillisesta tutkinnon osista tieto siitä, että kun näyttö on tänne kirjattu. Arvosana, päivämäärä ja arvion antaja. Laajuussarake tässä kertoo sen, miten laajoja nämä kokonaisuudet on täällä. Hopsissa ja sitten seuraava laajuussarake kertoo sen, että paljonko näitä on suoritettu. Eli tässä ammatilliset tutkinnon osathan on 135 osaamispistettä ja tästä tämä opiskelija on nyt 45 osaamispistettä hankkinut ja näyttänyt. Viimeisenä sarakkeena poissaolot, jotka myöskin näkyy sitten tällä opintotasolla, eli täältä kuvan käsittely on media opinnolta on oltu pois 12 tuntia. Kunto- ja harrasteliikunnasta pois oltu 22 tuntia. Nyt huomataan, että tämähän ei summaudu millään tavalla tuohon 524, mutta tässä onkin kyse jatkavasta opiskelijasta, jolla on myös näitä opintoviikkotason tai opintoja Hopsissansa. Ja ne näkyy täällä sitten kun valitaan tämä OV-laajuusyksikkö käyttöön. Molemmatkin on mahdollista laittaa päällekkäin, mutta silloin tämä ehkä vaikeutuu tämä tulkinta, kun siellä on uutta ja vanhaa sekaisin. Mutta siis tästä OSPit ja tästä OVt. Sitten nämä pari valintaruksia tässä. Ensimmäisenä näytä kaikki opinnot. Tästä kun otetaan ruksi pois, niin ne opintojaksot tai tutkinnon osat, jotka on jo kokonaan suoritettu, niin ei näytetä enää niiden alla olevia tietoja turhaan. Näin. Eli automoottoripyörän huoltaminen on siellä ok. Niin kun otetaan tuo näytä kaikki opinnot ruksi pois, niin se näyttää vain tämän tutkinnon osatason. Ja tämä tarkasteltava lista lyhenee. Toinen valintaruutu näyttää toteutuksen tiedot, eli täällä esimerkkinä auton sähkölaitteet, opintojakso, hylätty suoritus, niin siellä on ollut toteutus 2014 syksyllä 2015 maaliskuun loppuun. Ja toteutuksella on ollut nämä opettajat Heikki ja Maljo.
Pari opiskelijatason näkymää tässä vielä on. Tämän lisäksi, eli tämä esimerkki on täällä, nähdään hänen opiskelija-ajan funktiona nämä kirjatut poissaolot, eli siellä nähdään kuukausitasolla, miten poissaolot on kertynyt. Tuolla on ollut eniten poissaoloja 2014 syyskuussa 60 tuntia. Opiskelijaa pystyy myös hakemaan tästä suoraan. Yksittäistä opiskelijaa ei välttämättä tarvitse tietää, että missä ryhmässä tämä opiskelija on, kun käyttää tätä opiskelijan hakuvälilehteä. Ja viimeisenä oli siis tietysti täällä tämä tietojen kuvaus, jossa kuvataan, että mitä nämä mittarit tarkoittaa, mistä ne on luettu, ja sitten nämä koodit, mitä eri koodit tarkoittaa. Pikakertaus. Ryhmä ensimmäisellä välilehdellä on raportti, johon tulostuu tätä suoritustietoa koostetusti. Seuraavana pelkät poissaolot kuukausitasolla. Seuraavana yhteiset tutkinnon osat. Seuraavana jatkavien ryhmien tarkastelua helpottava ATTO-seuranta. Viidentenä opiskelijatason suoritukset. Ja kuudentena opiskelijatason, kuukausitason kuvaa ja poissaoloista. Ja viimeisenä oli sitten tuo tietojen kuvaus. Tässä raportin esittely. mikko.janis@salpaus.fi, jos kysyttävää tulee, tai lynkillä tai puhelimitse. Kiitoksia.